korulle. No, mennä sieltä. Vittu, mikä vomuukala on. Hyvä, se pysää. Varoitte esimerkiksi nyt keskelle. Joo, joo. Vähän solompaa. Niin näyttää olevan tuolla keskellä. Sen takia sitä anna. Sitten nyt läht. Hyvä. Ei ole nimittäin solomussa siellä. No, se pitää saada ylös näin. Pitää ottaa tuosta... Oi. Elärvi. Vettä. Annan vänhä, ei mitään. Niin tota... Pitää ottaa sitten tota... Nyt on aika lähellä. Nyt on tosi lähellä. Vettä. Käysin. Nyt. Käällä kahvasi. Kirjo. Joo. Saat vaan siihen keikkään. Tämä on peli vasta. On. Niin hyvä on tehty. Jee! Hei! Oli siinä. Siellä on hei. Onnea kalamies. Onnea kalakävijäriin. Selvittää.